Vallitseva pandemia on tuottanut monille vantaalaisille harmaita hiuksia. Kaupungin kenties työllistävimmät alat, ilmailu- ja ravintola-ala, ovat kokeneet viruksen aiheuttamat taloudelliset haitat ankarimmin. Tämä näkyy raskaasti kaupungin työllisyystilanteessa. Moni vantaalainen on joutunut tutkimaan työmarkkinoita oman alansa ulkopuolelta, jolloin yleiseksi puheenaiheeksi on noussut kaupungin työmahdollisuudet. Haastattelimme entistä lentokentän turvatarkastajaa Krista Kuusistoa liittyen hänen kokemuksiinsa Vantaan työmarkkinoilla. Mä oon Krista Kuusista, 23 vuotta Vantaalta. Oon restonomi, mutta nykyisin opiskelee sairaanhoitajaksi ja on päiväkodistöissä. Mä itsekin muutin sen takia Vantaalle, koska halusin päästä lentokentälle töihin. Aloitinkin siellä sitten töissä. Siellä oli tosi paljon matkustajia, se oli tosi varma työpaikka, vakituinen työsuhde. Mutta sitten pikkuhiljaa matkustajamäärät alkoi vähenemään. Sitten ei yhtäkkiä ollutkaan enää mitään kiirettä töissä, ei ollut mitään ruuhkia. Sitten alkoi lomautukset ja sitten siinä kohtaa mä itse aloin etsiä uusia töitä, koska alkoi huolestuttamaan se työtilanne siellä. Tein 2 ravintola-avausta. Ja sitten kun sielläkin alkoi vähenee asiakasmäärät, niin sitten vaihdoin kokonaan alaa ja siirryin hoitoalalle. Mun ystävät on suurimmaksi osakseen matkailualalla, niin aika paljon on lomautettuna väkeä ja joutunut miettimään uusia työmahdollisuuksia sitten. Ja ei tiedä, koska tilanne normalisoituu, niin aika huolissaan ovat kaikki. Oh, this is so difficult. I have applied for more than 50 places, 50 different companies. And it's so difficult to get here, job here in Finland. Why do you think it's hard to get a job in here? Language. So the language barrier exists and it's difficult to get a job as a foreigner? Yeah. Because of the language. If you have good Finnish language, yeah, that will help. But it's like normally also for Finnish people, it's difficult also to get a job here in Finland. Why do you think that is? Mitä itselle on omasta mielestä oli melko helppo, vaikka tämä tilanne on mitä on, mutta kavereilta on kuullut, että on kuitenkin aika hankalaa. Että se vähän vaihtelee, mutta osittain ehkä on se kyllä haastava, varsinkin nyt tällä hetkellä. Ehdottomasti kannattaa äänestää, pääset vaikuttamaan arkielämän asioihin, niin suosittelen kyllä kaikille. Kaupungin työttömyysaste on noussut yli 20%. Viime vuoden keväänä kyseinen luku oli vain hieman päälle 12. Surulliset työttömyysluvut kohdistuvat erityisesti nuoriin. Vantaalla ei ole koskaan ollut näin suurta työttömyyttä. Tähänkin asiaan voit vaikuttaa käyttämällä ääntäsi tulevissa kuntavaaleissa. Vaikuta, sillä ääni on suotu jokaiselle käytettäväksi.